Rakennuspelti Seppä valmistaa ja asentaa rakennusten peltirakenteita, esimerkiksi peltikattoja, vesikouruja, syöksytorvia, peltilistoja ja läpivientejä. Töihin kuuluvat myös julkisivujen peltityöt. Millaisia tehtäviä rakennuspeltisepät pääsevät täällä kilpailualueella suorittamaan? No meillä rakennuspeltisepillähän on täällä, ei ole kilpailu varsinaisesti, vaan ammattinäytös. Eli me tuodaan esille rakennuspeltiseppien ammattiala kokonaisuudessaan. Rakennetaan konesaamattu peltikattoa sekä tehdään julkisivuja profiilikatolla tehtäviä peltitöitä. Ja niiden tarkoituksena on nimenomaan tuoda julkimmin rakennuspeltiseppien koulutusta niin nuoriso- kuin aikuiskoulutuspuolelta. Entä sitten millaisia taitoja hyvältä rakennuspeltisepältä vaaditaan? No, rakennuspeltiseppän työ on perinteinen käsityöammatti, eli rakennuspeltisepältä vaaditaan erinomaisia kädentaitoja. Sen lisäksi sellaista avaruksellista näkemystä siitä, koska tuote ei ole koskaan ei pysty valmista tekemään ilman, että ymmärtää, mikä se valmis tuote tulee olemaan ja sitten lähteä siitä rakentamaan kokonaisuutta. Okei, kiitos haastattelusta.